Mikä on HC-valmennus ja kenelle se sopii? Hardcore-valmennus ei todellakaan sovi kaikille, vaan se sopii niille ihmisille ja niille yksilöille, jotka ovat valmiita priorisoimaan kehonrakennuksen tai kehon muokkauksen erittäin tärkeäksi osaksi omaa elämää, ja he ovat valmiita uhraamaan paljon aikaa ja energiaa tähän projektiin. HC-valmennuksen tulevat henkilöt allekirjoittavat urheilijasopimuksen, joka tarkoittaa sitä, että hän ei enää ole minun asiakas, vaan minun urheilija ja minä olen hänen valmentajansa. Tämä tarkoittaa sitä, että minun tehtävä valmentajana on ottaa kaikki mahdollinen potentiaali urheilijasta irti ja maksimoida tulokset. HC-valmennuksessa minä vien sinut tavoitteeseesi asti niin kauan, kun sinä itse oikeasti haluat sitä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että urheilijana sinun täytyy suorittaa aamukardiot sekä mahdollisesti skipata kissan ristiäiset, juhannuspippalut, pullamunkit, sun muut ohjelmaan kuulumattomat asiat. Koska tehtävänä HC-valmennuksessa on maksimoida sinun fysiikan kehitys. Ja kun minä valmentajana käsken urheilijaa hyppäämään kaivoon, urheilijan vastaus on kyllä sir, haluatko että hyppään jalat vai pää edellä? HC-valmennuksessa minun tehtävä ei ole pitää sinua tyytyväisenä, vaan maksimoida sinun fysiikan kehitys. HC-valmennus pitää sisällään käytännössä kaiken. Minä kerron sinulle gramman tarkkuudella, mitä sinun kuuluisi syödä, kuinka monta grammaa suolaa sinun kuuluisi käyttää, miten sinä lämmittelet ennen treeniä, millä kuormilla sinä suoritat liikkeet ja kuinka monta toistoa sinä niitä suoritat. Minä myöskin pyydän urheilijaa kuvaamaan jokaisen treenin ja lähettämään videot minulle WhatsAppissa, jonka jälkeen minä analysoin jokaisen treenin, jokaisen sarjan ja kerron sitten ohjeita, miten hän voi suorittaa seuraavassa treenissä liikkeet tehokkaammin, turvallisemmin ja paremmin. Hardcore-valmennuksessa olemme päivittäisellä tasolla yhteyksissä WhatsAppin kautta ja minä lupaan sinulle unelmafysiikan niin kauan, kun noudatat minun ohjeita. HC-valmennuksessa myöskin luon sinulle kuurisuunnitelmat, jos haluat kyseisiä aineita käyttää. HC-valmennuksen pystyy myös maksamaan osamaksulla kuukausierissä. Jos tunnistit itsellesi tämän valmennuksen sopivaksi, täytä hakukaavake ja lähdetään yhdessä tekemään sinun unelmasta totta.